Suviseurojen kaikkien aikojen suurin kävijämäärä on yllättänyt järjestäjät. Porin Kirjurin luodossa vieraille lauantaina lähes 90 000 ihmistä. Viikonvaihteessa pidetty vanhoillis-lestadiolalaisten jättitapahtuma onnistui järjestäjien mukaan erittäin hyvin. Me saadaan paljon asiakaspalautettakin, mutta kyllä tämä väkimäärä, joka meidät todella rankasti yllätti. Eli me oltiin budjetilta odotettu, että noin 70 000 tulee alueelle ja sitten siihen päiväkävijöitä, mutta siis tuli todella paljon enemmän ja tuli oikein merkittävästi paljon enemmän päiväkävijöitä, mitä osattiin odottaa. No siis suviseuroistahan ei ole tehty varsinaisesti mitään vaikuttavuusarvioa koskaan. Se olisi ollut mielenkiintoista tehdä ja me herättiin siihen vähän liian myöhään, mutta siis tämä suviseurojen liikevaihto on nyt noin 3 miljoonaa, niin sellainen sivistynyt arvaus on se, että vähintään saman verran nämä seuraavierat jättää muualle tänne asioimalla, mutta sitten täytyy muistaa, että siitä rakentamisesta niin kaikkihan ne melkein tänne jää, että alueellisia toimittajia käytetään, että kyllä se ihan merkittävä, mutta ei se ole semmoinen asia, mitä moni odottaa. Tämä ei ole markkinatapahtuma, tämä on epäkaupallinen tapahtuma, tänne tullaan ihan muusta syystä kuin tekemään kauppaa. Suviseurat ovat tuoneet hyvän tilin Porin kaupungin omistamalle bussiyhtiölle. Porin linjat perusti tapahtumaa varten reitin, jota on käyttänyt useita tuhansia matkustajia.